Moi taas. Täällä on IKT Radio, kolmas lähetys. Ja me tulemme laittamaan tässä vähän enemmän musiikkia. Ja nyt sitten ensimmäinen musiikki, Knife Partyn Bonfire. No niin, siinä oli päivän musiikki. Tämän jälkeen
Mutta tämän jälkeen tehdään varmaan tuo ihan erillinen lähetys, missä tulee pelkkää musiikkia. Koska nyt kohta mennään aika loppua. Joo, nyt täällä Rilu ja luetaan päivän uutiset. Lähde IS niin kuin aina. Hengenvaara vain senttien päässä. Tonnien lasti putosi rekasta henkilöautokonepellille. Raaseporissa sattui keskiviikkona aamupäivällä vaarallinen onnettomuus, mutta henkilöauton vahingoilta vältyttiin. Tietä 25 Hangon suunnasta ajaneen rekan kuorma ei mahtunut Tammisaaren liittymästä olevan sillan ali, vaan kuorma osui sillan rakenteisiin. Kyydissä olleet kaksi tonnien painoista metallista kappaletta putosivat rekan kyydistä tielle ja suoraan vastaan tulleen auton konepellille. Henkilöauton keula oli murskaantunut kokonaan, kertoo päivystävä palomestari Niko Mättö. Henkilövahingoilta vältyttiin, mutta henkilöauto kuski vietiin tarkistettavaksi terveysasemalle. Lasti oli tippunut suoraan auton etuosan päälle. Tuuri kävi, ettei pahemmin käynyt, Mättö kertoo. Rekan kyydissä olleet palkit oli lastattu kyytiin väärinpäin, joten korkeutta oli liikaa sillan alittamiseen. Oikeinpäin lastattuna palkit olivat mahtuneet sillan ali. Tie oli onnettomuuden jälkeen suljettuna 2-3 tuntia, jolloin liikenne ohjattiin kulkemaan kiertotien kautta. Onnettomuuspaikka saatiin raivattua noin kello 13 iltapäivällä. Liikenne kulkee nyt normaalisti. Ja sitten lisää uutisia ne lukee Hunting Videos. No niin. Terve! Luen tässä vähän se. No niin. Sunnuntaina Lahden kisapuiston katsojat säikähtivät, kun pelaaja tuupertui kentän pintaan FC Lahden ja IFK Mariehamnin välisessä ottelussa. Tämä on siis Veikkausliigasta. IFK:n Bobbie Friberg da Cruz törmäsi Lahden Henri Toivomäkeen, menetti tajuntansa ja sai aivotärähdyksen. Friberg da Cruzin hapensaanti vaarantui, koska hänen kielensä oli lähellä tukkia ilmatien. Lahden Ariel Gueukam eli Tuko ryntäsi tajuttoman Friberg da Cruzin luo, avasi ilmatien ja käänsi loukkaantuneen kylkiasentoon. Kun ihminen menettää tajuntansa, tapahtuu lihasrelaksaatio, eli lihakset rentoutuvat, jos pää on huonossa asennossa. Kieli voi painua kohti nielua ja pahimmassa tapauksessa estää hapensaannin, Myllyrinne kertoo IS:lle. 4-6 minuuttia kestävä hapenpuute voi aiheuttaa aivon vaurion. Kuka tahansa voi törmätä tajuttoman olevan ihmisen esimerkiksi kadulla, työpaikalla, kaupassa, kotona, missä vain. Mitä tällöin tulee tehdä? Tällaista oli tapahtunut. Ikävä onnettomuus. Että voisin antaa nytten MR Twistille vähän, että asiaa sillä on varmaan vähän. Juu, elikkäs eilisessä toisessa lähetyksessä kerroin, että odottakaa hetki, että Instagramista minut löytää nimellä MacTwist2. Ei löydä enää. Se nimi on nyt Instagramissa MrTwist virallinen ja W siihen twistiin. Ja meillä nyt ei tässä sen kummempia ja teemme kohta biisilähetyksen. MRilulla on vielä nopea asia. No niin, tämmöistä tällä kertaa. Kiitos. Kuunnellaan seuraavassa videossa.